No hei, mä oon Markku Luoto, Suomen meriarkeologisen seuran puheenjohtaja. Ja Suomen meriarkeologinen seura on Suomen ainoa Unescon akkreditoima tieteellinen seura. Ja tänään tosiaan tulee kuluneeksi 25 vuotta Unescon vedenalaisen kulttuuriperinnön suojelun yleissopimuksen solmimisesta, joka Suomikin toivon mukaan on ratifioimassa ihan näinä päivinä. Ja täällä meillä on nyt sukeltajat vedessä. Me teemme 3D-mallinnusta John Klugesin tunnistetusta hylystä, eli englantilainen 1872 uponnut priki, jonka onnettomuuden yhteydessä yksi merimies hukkui ja alus katosi. Meidän Turun porukkamme Barlius-ryhmän Ilkka Järvinen selvitti Lloyd's Register Foundationin avulla tämän hylyn identiteetin eli nimen, kapteenin ja lastin, koska tästä hylystä tiedettiin 3D-mallin avulla, että se on noin 27 metriä pitkä. Siinä on ollut viljalastia ja siinä on messinki- tai kuparipellitys ulkopuolella, joka viittaa Atlantilla tapahtuvaan rahtiliikenteeseen. Ja näillä tiedoilla selvisi, että kyseessä oli tosiaan 1839 Englannissa rakennettu sittemmin John Klugesin nimetty alus, joka oli viljalastissa matkalla Kronstadtista Helsingjöriin ja sitä edelleen eteenpäin, mutta jonka matka päättyi syysmyrskyssä lokakuun lopussa 1872 tänne Porkkalan järveen eteläpuolelle. Joo, meillä on täällä puolen tusinaa vapaaehtoista ja yksi ammattimeriarkeologi meidän kanssa tutkimassa. Ammattimeriarkeologi on Sami Briski, valmistunut Helsingin yliopistosta ja töissä museovirastossa. Eli kun tuossa 3D-mallin sukelluksen aikana viittaa meriarkeologiin, niin viittaa aina Samiin. Meillä on sukeltajat just mennyt veteen. Ne sukeltaa oikeassa hylyssä. Mä sukellan virtuaalihylyssä. Ja me käydään tuossa reaaliaikaista keskustelua sukeltajien kanssa. Metallinen ankkuri, jossa on metallinen tukki. Eli sukeltajat on nyt saapuneet tähän ankkurin viereen. He näkee tämän suunnilleen sama, minkä mekin, että tässä näkyy tämä ankkuri ja hylyn keula nousee tonne ylös. Ja tosiaan tämä on tämmöinen täysmetallinen ankkuri. Tässä on ankkurin tukki, eli tämä poikkipuu. Vanhemmissa ankkureista oli aina puuta ja ainoastaan tämä ankkurin varsi ja lapiot metallia, mutta tämä on täysmetallinen ankkuri. Joo, tämä metallinen tukki viittaa siihen, että ollaan selvästi 1800-luvun puolella. Hylyn kyljessä on ehjää kuparipellitystä. Hylyssä on kuparipellitys, kuitti. Tää alus on tullut Itämeren ulkopuolelta. Kyllä, koska Itämerellä ei juurikaan käytetty näitä kuparit- tai muita pellityksiä. Täällä on niin vähän noita barnaakkeleita ja muita, mitkä tarttuisi aluksen pohjaan, mutta heti jo Tanskan salmista, kun mennään läpi, niin ne yleistyy, koska valtamerellä muuten nämä meren elävät tarttuu siihen aluksen pohjaan tosi hanakasti. Tässä näkyy ankkuripeli. No, ankkuripelissä on kettinkiä. Ankkuripeli, jos on metallikettinkiä, kuitti. Eli tosiaan näitä ankkuripelejä on erilaisia. 1700-luvulla tämä rulla, mihin ankkurikettinkin rullattiin, niin se vaan makasi tuossa kannella, koska silloin käytettiin ankkuriköysiä. Mutta sitten kun tuli ketjut, niin se piti nostaa tämmöisten tolppien varaan, mitä sanotaan poskiksi. Ja tosiaan tässä näkyy vielä ankkuriketju. Tää kettinkihän on taas toinen, mikä tekee tästä niinku täysin varmasti sen 1800-luvun hylyn, miksi tätä on epäilty. Peräsin paikallaan. Tutkitte peräsintä, joka on paikallaan. Eli sukeltajat nyt katsoo tosiaan, tässä on sinänsä harvinainen, että yleensä hylyt ovat menettäneet peräsimen, mikä on johtunut sit siihen, että ne on haaksirikkoutuneet. Eli kun on ajettu karille, niin hyvin usein, jos hylky kulkee jonkun karin yli, niin kun tämä peräsin ulottuu vielä monesti pikkusen alemmas kuin tämä köli, niin se on sitten revennyt irti. Eli tässä on peräsimen varsi, itse peräsin on vielä jäljellä ja tässä näkyy vielä peräsimen pinna, jossa sitten ruori tai ruoriakseli on ollut kiinni joko kulmavaihteella tai sitten köysillä. Sitten kellassa kolaran puolella pohjassa ja tässä näkyy yhdistetty puupala, mikä on radaparkki. Kyllä,
Täällä näkyy myös tämmönen ranapalkki, se on näistä palkeista tämä karvapalkki, jonka tuossa päässä näkyy 3 koloa. Niissä kaikissa on taljarulla. Ja sitten tuossa ankkurin, tuolla on toinen ankkuri, niin tuossa ankkurin renkaassa on ollut bloki, missä on kans ollut 3 rullaa. Eli siinä on 9-kertainen voimanpoisto, eli tonnin painoinen ankkuri on painanut 100 kiloa ja sitä on pystytty sitten ankkuripehillä helposti nostaa ja laskea. Meidän rupeaa suorannus vaikka lähestymään loppua. Saisi lopettaa sukellus. Joo, sukellettiin tosiaan tuolla John Cluen hylyllä ja hieno hylkyhän se on. Tää oli mulle ensimmäinen kerta siellä. Mä en ole siinä itse mitään tutkimuksia tehnyt, mutta meillä on tosi ansiokkaita vapaaehtoistyyppejä, jotka sitten on kartoittanut näitä juttuja, tutkinut arkistoja ja sitten onnistunut identifioimaan tämän hylyn, niin onhan tää hienoa päästä sitten katsomaan ja niiden työn hedelmien perusteella sitten itsekin nauttimaan tästä hienosta kohteesta. 3D-mallintaminen, erityisesti fotogrammetrinen 3D-mallintaminen on mullistanut meriarkeologian täysin. Nyt saadaan tunnissa aikaiseksi yhtä paljon dokumentaatiota hylystä kuin ennen vanhaa 10 vuodessa. Ja me ollaan tosiaan tehty näitä jo yli 200 kappaletta, jotka on kaikki verkossa meidän kotisivulta virtuaalisukellettavissa. Ja ehkä kuuluisin esimerkki siitä, miten tämmöinen auttaa tutkimusta, on tämä viime kesänä Falkeniksi tunnistettu hylky tässä ihan lähellä Porkkalassa, jossa Niklas Eriksson, ruotsalainen meriarkeologi, virtuaalisukelsi näissä meidän hylyissä ja huomasi, että siellä on selkeä pinassin hylky, joka paljastui sitten hänen tutkimuksissaan niin leikillisesti sanottuna Vaasalaivan pikkusiskoksi. Ja sitä kautta selvisi koko sen hylyn historia ja varsin merkittävästä laivasta oli kyse, joka myös toi Kaarle kuninkaan ruumiin 30-vuotisessa sodassa Saksasta takaisin. Toki näistä 3D-malleista on iloa kaikille sukeltajille, koska silloin voi etukäteen perehtyä hylkyyn ennen sukellusta ja tietää, mitä sitten hylyssä voi nähdä ja missä mitäkin on ja löytää tiensä. Eli ilman 3D-mallia ensimmäinen sukellus hylyssä menee aina ihmettelyyn ja orientoitumiseen, että missä on keula, missä on perä ja niin edelleen. Tämä työ on edennyt yksityisten lahjoittajien, kuten Lloyd's Register Foundationin, Weissel-säätiön ja Antero ja Merja Parman säätiön tuella. Ja paljon on vielä tekemättä.